Terve. Mulle ehdotettiin sitten kommenteissa tätä kokkikartanon lohikeittoa ja tätä on niin kuin kahta versioa, 14% lohta ja sitten tämä 20% lohta. Ja tämä kuka ehdotti tätä sanoi, että ilman muuta tämä 20% lohta. Ja tämä ei ollut kauhean kallis. Tässä on 350 grammaa. Tämä maksoi Prismassa jotain 4,12. Että tässä tulee vähän toista kymppiä se kilohinta. Että siihen nähden ei ole mikään kauhean kallis. Tehty oikeaan kalaliemeen ja valiokermaan. Runsaasti Norjan lohta lukee tuossa. Ja katsotaan sitten vähän mitä tämä sanoo. Mikrossa 3-4 minuuttia kattilassa saman verran ja gluteeniton ja laktoositon. Katsotaan sitten mitä täällä on ainekset. Niin peruna, lohi 20% Norja, valion kerma, Suomi tietysti, vesi, kalaliemi. Vesikirjolohi ruotoineen, sipuli, porkkana, pengoli, laakrilehti, suola, sipuli, valiovoi, olioitu, suola, tilli. Tuote saattaa sisältää ruotoja. Justiinsa. Sitten ruoda kurkussa. Ja lämmitys oli sitten, mitä mä sanoin. Ja tässä on varoitus, että keiton liian nopea kuumentaminen saattaa aiheuttaa raaka-aineen epätasaisen lämpenemisen ja kuuman liemän roiskumisen. Ravintosisältö tässä on sitten 100 grammassa 118 kilokaloria, rasvaa 7,7 grammaa, hiilaria 6,5 grammaa, ravintokuitua 1 gramma. Proteiinia 5,1 grammaa ja suolaa 0,9 grammaa ja laktoosia 0,01 grammaa ja muoviin sitten tää lajittelu, että ei mitään. Alamme maistelemaan tietysti, että kokkikartanolla on kyllä hyviä tuotteita. Mä oon esimerkiksi siitä lohikiusauksesta tehnyt video. Mä laitan kuvaukseen linkin, jos ette ole katsonut. Niin se ei ollut kans mitään järjettömän hintaista, että ihan tulee ostettua sitä aina välillä. Tässä sitten poistetaan tämä kalvo ja laitetaan mikroja, mitä kaikkea siinä oli, että otetaan nyt sitten tätä. Itse asiassa tähän voisi kyllä pistää reikiä, niin ei ehkä roisku yli, mutta tehdään nyt sillä lailla, kun sanottiin. En viti kauheasti kallistaa jo, ettei se. Kyllä tässä hyvä tuoksu on, ettei siinä mitään. Maistetaan sitä lientä ihan kylmänä. Hyvä kermanen lievi. Ei tarvitse laittaa kermaa lisää. Ja tuoksu on se lohen tuoksu. Mutta ei mitään, mä rupean nyt sitten pistää ton mikron putsauskuntoon, kun tää leviää pitkin sinne, niin palataan. No niin, mä piristän siellä 3 minuuttia ja sekoitin sitten minuutin välein ja kai tää sitten tasaisesti kuumeni. Kyllä tulee niin kun tosi hyvä tuoksu, ettei siinä mitään. Ja tämä liemi kyllä tässä on semmoinen niin kuin hyvän kermanen maku. Perunakin on kypsiä. Ajattelen nykyistä lohen kilohintaa, siis se on ihan järjetön, pitkälti yli 30 kiloa. Niin
jos ajattelee, että tekisi itse lohikeittoa, niin tuskin se tulisi paljon halvemmaksi kuin tämä. Maistetaanpas nyt sitten tämä lohenpala. On kyllä maukasta lohta, että ei siinä mitään. Ja sitten tässä on se, että ei tämä tarvitse kyllä kermaa, kun ajattelee, että tässä on sitä itsessään jo kyllä sen verran hyvin, että ei tämä tarvitse niin kuin lisuketta. Se oli myös hyvä se kokkikartanon poropasta. Se on toinen, mistä mä oon tehnyt myös video. Mä laitan kuvaukseen linkin, niin se oli myös niin kuin ihan kokkikartanolla on hyviä tuotteita ja mun mielestä on niin kuin, katsotaan nyt, että mä väärin muista ja valehtelen, niin katsotaan tää valmistaja, niin valmistaja on Snellman kokkikartano. Joo, kyllä mä sen oikein muistin. Tää on niin kuin Snellmanin tuotteita tavallaan, vaikka tämä on tällä nimellä. Mutta Snellmanilla on kyllä aina ollut hyviä tuotteita, ettei siinä mitään. Tämä olisi varmaan niin kuin työpaikkaeväänäkin ihan jos vaan tykkää siis niin kuin kalakeitosta ja lohikeitosta, niin tämä olisi ihan kyllä niin kuin eväänäkin työmaalle ihan hyvä ja kohtuuhintainen. Lohi on kyllä yksi semmoinen, mistä mä tykkään. Mä tykkään graavilohesta ja niin poispäin ja susissa ja tämmöisissä, mutta ei sitä oikein niin kuin nykypäivänä ole silloin varaa ostaa. Se on, niin kuin kommenteissa joku sanoi, että on järjettömissä hinnoissa niin kuin onkin. Tämä on kyllä maukas keitto, kyllä tämä mulla jatkoon menee siis. Ihan sillä lailla, ja tämä ei ollut mikään, niin kuin mä sanoin alussa, se hinnan, niin tämä on ihan semmoinen inhimillinen. Ja jos vaan on keiton ystävä, niin kyllä suosittelen, ja sanotaan niin kuin kalakeiton ystävä. Naskalina, kun käytiin mato-ongella aina jossain pikkujärvellä, ja kyllä niistä vaan siihen aikaan, niin kuin, mitä pojat toi sitten pikkunaskalit kalaa kotiin, niin kyllä kaikki niistä niin kuin, ruokaa valmisti, vaikka ne oli ihan sellaista niin sanottua roskakalaa, mutta ihan syötävää. Mä en muista, että onko mä kalakeitosta tehnyt niin kuin video. Täytyy tarkistaa oikein noista videoista nimittäin. Voisi tehdä joskus ihan sillä lailla kalankeiton omiin nimiin, mutta tosin ei lohesta, mutta hintansa puolesta, mutta jostain niin. No, kaverin pojat käy kyllä kalastamassa, että niiltä voisi saada jotain herkkua. Tämä on kyllä hyvä. Mä en tiedä sitten, että en mä ole näitä muita valmiskalakeittoja, varmaan tää lohikeittoja maistanut, että sillä osaa verrata, mutta tuskin ne näin hyviä on sillä lailla, että nämä kokkikartanon on tosi laadukkaita tuotteita. Mä oon aina tykännyt muuten liemevistä keitoista sillä lailla, että toiset niin kuin pikkasen suurustaa jauhollakin keittoa, mutta se on sama kuin kastikkeissa, niin kirkkaat kastikkeet on ollut mulla niin kuin naskalista asti semmoinen, että semmoinen jauhoon tuunattu kastike, niin ei oikein ole mun juttu. Mutta ei mennä asian sivuun nyt siis. Mutta kyllä mä suosittelen tätä ja nimenomaan tätä ja tällä enemmällä kalamäärällä, että niin kuin mä sanoin, jos vaan tykkää keitoista ja lohikeitoista ja lohesta ja kalasta ja niin poispäin, nämähän on makuasioita.
Mutta kyllä mulla jatkoon menee ja ihan analyysipuoli kautta 10 täällä ei ole ihan pelkästään hinnankin puolesta ja maun puolesta, että menee jatkoon ja suosittelen. Mutta tämmöistä sitten taas tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa. Katsotaan taas muuta kuin morjens. Harmi kun tätä ei ole lisää.